No niin. Kauhean paljon pari. Siinä on Juhan kaupalla valoja. Mokialla valoja. Hei, mennäs katsoa, tuolla on jotain jännää tuolla puhelinkopissa. Ai niin, joo, se sun tekemä juttu. Se on isin tekemä. Se on aika hieno. Joo. Missä sä teit ton hienosti? Kaikki ihailemme siitä. No, se on aika kiva. Katsotaan nyt kun se vaihtuu. Se on aika pitkään siinä, mutta on siellä muitakin kuvia. Tää on sillä välin näitä muita. No nyt, nyt tulee jotain muuta. Katsotaan se. Joulukuusi tuli itse oikeasti. Tämä on kyllä aika kiva. Ja ilotulituksia. Jee! Niin hieno tonttuhattu tuolla kanssa. Kyllä. Duunailin. Hei, kiertäis täältä kautta. Täältä se niinku alkaa se joulukatu. Joo, niin lukee. Täällä on valtava lumiukkeli. Ei se on lunta, kun se on heinäukkeli. No niin se on, mutta se esittää lumiukkoa. Oliko siellä lunta? No niin. No ette piste siin. Kato hieno.
Moi. Moi. No niin, alas vielä. Kyllä tää on tämmönen joulun tunnelma, oikein taianomainen tunnelma. No mitä? Mikä toi? Se on... se on semmonen valo. Kuuluuko täällä meidän joulumusiikit? Kuuluu. Mutta vähän hiljaisella. Niin. No, katsotaan kohta. Hei, mä teen tämän kuvauskierroksen loppuun. Vähän on joulumusat hiljaisella. No en ollut tekemässä, mutta tuossa oli moni tekemässä. Sitten muistaakseni, ja olisiko siitä jaettu kuule pakettia tänään aikaisemmin? Ai ihan joulu. Niin, ja oli soppaa ja jotain kaikkea sellaista. Oikeesti, me ei saa yhtään. Ihan epäreilu. Ei oo. Siinä se. Pääsitte mukaan matkaan. Meinais mennä senat sakasin mukaan matkaan tonne joulukadulle. Tää on hauholla nyt auki, niin jos ei tästä vielä oikein välittynyt se joulun tunnelma, niin suosittelen. Tää on livenä paljon hienompi kuin mitä kamerasta, että tulkaa käymään perheen kanssa. Tosta saa vapaasti kulkea ja käydä kattoo vähän lumiukkoa, ottaa vaikka kuva sen rinnalla. Ja sitten mahdollisuuksien mukaan vaikka käyttää hauhon palveluita vielä tukea näitä paikallisia yrittäjiä, mutta tällä me saatiin vähän valoa kansalle tänne pyöiden keskelle. Hauho kuittaa. Siunattua joulua.